Moikka ja tervetuloa uuteen joulukalenterivideoon, luukku numero 6. Ja tuttuun tapaan lähdemme jatkamaan tätä Pokemon-kortti joulukalenteria avaamalla luukku numero 6, jonka jälkeen otetaan joulukassista mysteeribuusteri ja toivotaan herkkuveto. Ja täällähän oli siis Tandlerin päällä luukku numero 6. Katsotaan mitä täältä tulee. Tää on aika leveä itse asiassa tää luukku, joten oisko täällä taas boosteri? Taitaa olla, mutta tähän näyttää vähän semmoselta funback-boosterilta. Joo, tää on tämmönen tosi ohkanen. Näyttäis olevan Scarlet Violet aikaa. Mikähän täällä olisi? Mä siirrän tota vähän pois tieltä. Tää on... Wait, hetkinen. Mä jotenkin luulin, että mulla on väärin. Tai siis niinku, että tää ois ollu niinku väärinpäin tää tausta verrattuna tähän eteen, mut ei. Valdia Evolved Funbacki. Okei, no avataan tää nyt ihan mielenkiinnosta. Siis täällähän ei pitäs olla niinku mitään muuta kuin ihan 3 kommun korttia. Mun mielestä näissä ei oo mitään sen parempaa. Siitä... Jigglypuffi, Girafarikki ja Dunsparce Reverse, eli 3 tämmöstä normikorttia, ja sitten täällä on joku pikku mainos lippulappunen, missä on kaikkea äppejä ja sun muuta. Tämmönen mainoslappunen. Okei, ihan kiva kyllä. Mutta onneksi täällä on tämä mysteerijoulukassi, josta saadaan toivottavasti jotain muuta kuin Pokemon Go-ta. Niitä boostereita pitäisi olla kyllä vielä parit ainakin täällä, mutta otetaan täältä randomilla tämä boosteri, joka on. Tää ei oo Pokemon Go, vaan tää on Obsidian Flames. Eli lähdetään nyt avaamaan Obsidian Flames boosteri. Ai että täältä nyt saisi napsahtaa kultainen Charizardi. Se on ainut Charizardi, jos ei lasketa sitä normi EX, mikä mulle puuttuu. Eli ainut charru noista niinku isoista charruista, mikä mulle puuttuu. Ja se saisi olla nyt täällä. Spoink, Dynamo, Surskit, Darumaka, Traineri, Bellossom, Traineri, Linone Reverse. Charmeleon reversi, joo! Togekiss Holo. No, ei tullut mitään kivaa, mutta toivottavasti huomenna luukku numero 7 pelastaa meidät ja tuo takaisin. Hyvät vedot ja hyvän joulumielen, joten nähdään huomenna.